Lumialla Noctopin se laulaa lauluaan. Eikö se sillä ole mennyt se yksi jouluveisu? Sä vähän pöllätti tuota alakuillasta vähän lunta tuossa. Ei mitään valtavia, mutta kuitenkin sen verran, että juuri kameran kuvassa näkyy. Ja taittaa tulla lisää. Sen verran voimakkaasti tuntuu tuuli vohkaiseva, että tuota, varmaan keräälee jotta sateen tynkkä. Mitä kuto vettä vai mitä toi jotta kimalletta tuolta taivalta tulee, mitä te näkyy se tossa. Mennään vähän ylemmäs tuota kameraa. Jotta kideettä, kyllä se vettä se taitaa olla. Lyöpikö sen vuojen alla pyörinyt vetonen joutenpäivästä? Eihän tuo tunnu vaikka vähän kaasulla härränne. Pari keikkaa tuossa lipasin tuohon tehtaalle. 113 kilometriä ajomatka. Tää on ihan passelipää. Pikkusta vaalle puoli kolme lähi iltapäivällä ja nyt on 2 minuuttia vaalle puoli yökello. Kotiin ei joku tai hallille oo ku mitähän tuosta on. Reilu 10 kilometriä. Ei se löytyy se on sen verran nihkeä, joten aste on lämpimällä, niin ei se tietenkään olo keuhkattu. Mä en tosiaan montaa autoa edes on mennyt tuttu. On edes mennyt tuossa. Aamulla laittavat tuota uudet tuota vetoset. Vetoset, niin minä tähän varmaan pääsee illalla sitten. Ja pääseekin taiteilemaan, jos se kovin älytön tuota pöllyyttää lunta. En ole kyllä kahtonut säätietä. Äkkiä se tuosta parin napsautuksen taktiikalla niin löytyy. Sää unustaakinhan se huomioon. Mitä se näyttää kokonais? Sain määräksi keskiviikon. 16,8 milliä. Ja torstaina 13 milliä. 16,8 milliä. Mitä tämä ei? Tämähän on. Täällä on pitkälle tuota tuplapisara vettä ja sitten lumihiutaleen. Mitä se on? Onko se tässä ihan mahdoton sattaa, niin mitä se on sitten se sai? Ei se maa olla kuin räntäpaska. Ei täällä kuin ihan nollapilikku. Niin no tullahan tätä tietysti 24 tuntia on jo noita nollapilikku. Jotta millejä on tuossa. Kyllähän sitä kertyy tietenkin. Miten ne täällä on näin märkä tämä? Täällä on jokin varressakin. Eikä ne elävät jos suolaa tännekään.
suolaa käännettä, niin on kylvämässä. Tämä on niin märkä. Ei tänne ole. Se on vaan sulannut pois. Täällä sitä oli ihan, kun minä kuorman kanssa tulin, niin tota menin tuota tehtaalle. Tuli ihan kymmenen kinttaan kokoisia hiutaleita. Vai ei sinne mitään, minä kuitenkin pääsin yllättämään talven. Minä tuota, tuurin vaiheelle kun lähin, niin minä tuota, tallista pyörittelin talavirattat Audin peräkonttiin tuota takapenkille. Niin, niin. Pitää ne nakata nyt allettu. Hallille pääsen. Niin, niin. Saavi pikkusen niskaotteen tuosta talavesta. Ei pääse otsikoihin, että talavi yllätti autoilija. On täällä näkyy tätä märekettä ihan tarpeeksi vielä hittiä. Se oli vaan tuosta jokivarressa tai tuo aukea tuossa tuon risteysalueen joki, Tornion joki menee siinä tien takana, niin sehän varmaan hikkoiluttaa sen verran, että se sulla on poistu. Vähänenkin lumi, eihän tuommoinen märkä lumi niin pitkään viihdyt tuossa aukealla paikalla. No, se russalle meni yhtä astetta pakkasta ja nollaa hinnalla. Kuorman kanssa tästä lasettelin pari, mitä tästä on, pari tuntia aikaa. Mutta kyllähän se pikkusen niin valapautta herättää tämäkin. Ennen kuin taas tottuu, että milloin se on pitävä ja milloin ei. Tuo sohjo on paha, kun se tuota lähtee luikertelemaan, jostako ei lumivalleja oo sitten mihin nojaatan. Niin, niin. Se on vähän niinku orpopiru. Tää on eri asioita keskitalavilla, kun tulee peilijäätikkö, kun siinä saattaa kuitenkin liki metrin valli olla tuolla tienlaijassa, niin nää kestää vähän käydä nojailemassa, jos tuntuu, että se tuota alkaa kinttoista karkkaamaan. Se nyt ei ole mikään ainut turvaa, se on jos se tuo polkeutus tuommoinen, mutta se joku 5 senttiä lunta tulee ja se poletaan tuohon, niin kyllä siinä varmaan käypikin tuossa. Mennään kaaliksiin tuosta jokivarresta lähettäneet. Siinä on niin valtava puuliikenne, että tuota se yleensä kerkeä tulla se muutama sentin polanne siihen ennen kuin tiehoitajat kerkeä tehdä mitään. Niin se on se ainut turva, että kun vetelee vaan laitoja myöten menemään, niin sehän ei siitä. Siitä hirveen kauas karkkaa, kun se lähtee luikertelemaan. Minä itse olen semmonen ajaja, että jäätin nyt niin vähän nyt syystalaavesta, kun ei lumivalleja ole turvana, niin mahdollisimman lähellä laittaa kuin ajaa. Niitä ajaa varmaan moni muukin, mutta tuota, itse ajan mahdollisimman lähellä laittaa. Se on kuitenkin tuolla asfaltin ulkopuolella vielä irtonoista tuo lumi, niin se, jos se lähtee luikertelemaan, niin sehän puskee siitä sen lumeen pois ja siitähän tulee jonkunnäköistä sorkkua näköiselle rattaa alle. Monesti on pelastanut. Taiteilu peilijäätikällä jossain.
Vaikka kun tuo aija on sillä, että keskiviiva kulkee keskellä autoa tuossa ja sieltä kun se lähtee sivuluisoon menemään, niin se menee kauas ojan taakse. Tuosta se ei tuosta laitaviivan vierestä, niin se ei hirveitä vauhteja ota, niin se vielä saattaa tavata tuohon. Tuntuu asfaltin laittaa, kun soraa alakkaa. Sehän on miten itse kukaan ainakin on tottu ajaa. Ja kun pitää 60 vauhtia, niin sillä ei ole mitään hätää. Se vielä kuitenkin kulkee ja se pysyy jotenkin käsissä. Käsissä, niin se noissa kalttopaikossakin niin pystyy tuota, tai pysyy niin kuin kaistalla auto. Ei lähde liitämään sivuutta. Tai siltä se ainakin tuntuu. Lujempaa jos ajaa, niin se tuntuu, että se lähtee käsistä ja hittaampaa jos ajat, niin se valluu tuota ojaa tai sisäkurviin. Mutta siitäpä se taas talvisesonkin alakka. No joo, siinä on näkkiä tuota tuo. Valovo on vähän hyde tavaratus. Joo. Vaihtan nämä tämän. Talvipaarumit alle. Ei mene tuota koko yö. Noi. Pistin vielä puhtaat masentajahanskat kätte. Heti rupesi joku humppa soimaan. Yle Suomi olipä. Totta se sopii. Sen ikään meillä kahtovin, että se kyllä pitäisi sopia tuon. Ennen hydeletkuja. Ui kao! Terävä tuo kantti. Siinähän se savi on. Eikä miten pääsee tuon käsijärjään? Menee päälle! Mulla on veräjä kiinnitteet. Vanhoihin jäseniin käkkipiesti. On sitä hiukan rekvisiittaa, kun rakentaa auto. Eli vettiin saa niitä laatikkoja. Laatikkoja. Pelejä ja vehkeitä. Siinä on ne eiliset, mitä kävi hakkiin tavaraa osin. Mersuaa tukia. Kaani ja raadetankoja. Nuo on kellot tuohon kaniin ja sitten oli Mersun tuo raadetangon päin. Kallistuksen vakkajan puslat. Tämä se siihen. Oliko se 17, kun se on? Sehän saattaa olla missään vaiheessa avannut. Ja se tuossa on se. No. Oliko se 17? Onhan se. Onhan se.
Mä kyllä taas olla aika tasaa sen kulun, että ei tarvitse tuota. Kateella, että... Kummat ne laittaa kumppanit päin. Ei niissä hirveitä eroja. No, muistaakseni keväällä ne mittasi. Tätä mun on peltarit pois päästä, kun kumisee niin päässä. Miten se vittu? Eiku niin se oli, joo. Eiku oliko se, että nuussa oli nuussa nuissa. Mä otan nyt puhelin. Nuussa oli nuussa. Talaviratta sataisi olla, että se oli tuo keskireikä homma, niin se oli, mitä mä sammutan tuo, Bluetooth. Tuossa passasi suoraan se keskireikä, niin se taisi olla. Ja näihin piti olla sovitteet näin. Näin. Virtaani näkkeet. Tää ensi kesänä hommata näkkeen uudet rattaat. Missä se on? Rauta se oli tuossa. Mistä nostan? Oliko se? Olihan se siinä. Tai se milkkarilla pyörättää ensin auki. Eiku väärää suuntaan. Vieläkö jonne? Joutu isomman myllyn ottamaan, se ei tuu. Pikkukone ei jaksa näkkiä. Joutuuko vielä laittamaan tuon ilmakonneen hurruuttelemaan. Sillä ei kyllä lähtee. Yltikää se tämä letku kuin kauas. Melko pitkähän tämä on. Ei lähtenyt vetämään sitä tuon. Siitä pakki. Helkama vain pakki puuttuu. Tuo sitten vähän keveästi vaan. Mikä se? Niin sanottu ritilän päällä tuossa. Ei tuota pyöritty. Tuo. No renkaat tuossa tunkissa. Se siinä rapsuttaa. Takaisin ottaa
paha luikkari. Oliko tämä joku? Hoteluaan. Ei niissä ole enää paljon pintaa. Kyllähän se on hommattava. Nyt tässä syksyllä melkein ovi saa hommata. Tää syystalavesta. Kun. Niitä ei jostain poistomyynnissä tietenkin huokealla saapinut. Oliko se niin, että se oli tässä valmiina se? Joo, on se. Joo, kun tuli tuossa vaan mieleen se, että vittu, pitikin näin olla eri soviteppala. Ei kokonaan hirveästi tuota. No. No sitä vähän niinku huulillisesti. Huulille. Kerrotaan vielä. Näissä ei muistaakseni ollut pyörimissuuntaan, niin se taas on. Ei sitä tainnut olla näissä. Katsotaan vieläkö se on löysällä. Ei niissä oo. Se on momentissa se. Oi ei. Eikö se tässä täällä eilempänä? No stopist. Siitä. Niin, sä olisit tehnyt perkeleinen jarru palattu. No, vaipa niitä. On, no sillä vielä. Melko lailla hävisi perkele kesän aikana. Pinnat näistä. Niin. Katosi kun pierun saa harrannut pinnat. On siinä vielä monta milliä. Ei ne sen henkilön atonpallossa hirveitä on. Ähkyy asti tuota. Vein vaan, niin ne vielä saapi käsipelissä auki. Pitää tuota. Huomenna kopaastan ne sitten. Se tämä nuotus. Tarvi monen kertaan käveen.
vastenmielinen homma tämä. Henkilövaunun rattaan vaihto. Vaikka aamulla herää. Niin. Mikä se nyt jää se tippu tämä? Vastaanotinnalta. Bannasta. Niin aamulla kun herää, että minä vaihan tuota rekkaan talavipinnat, että käyt vanhat pois vanteelta ja uudet vanteelle. Ei se on mitta. Henkilö aattot. Laitan vaan. Vaihan vaan rattaat alle. On se niin vastenmielistä. Herranen aika. No. Pikkusen liian aikaisesti mikään. Silläkin sitä on lapseta, kun nuja pikkusen niin kuin liian aikaisesti mikään. Ulos. Siitäkö se johtuu? Meneekö tujuhajusta ainetta? Paremmin näkeekö sinun tuossa seinällä valosvuoro. Sen verran kajasta. Ei muuta kuin tilatkaan kanava ja kahtakaa paljon videoita. Pystyy ostamaan uudet kesärenkaat, niin pystyy ensi keväänä tekemään taas rattaanvaihtovideo. Minnehän on ne kaksi mennä. Alkaa aivan selvä tulla enää. Se on vesisatteella huomasi, että ei ne enää ole oikein. Oikein tuota huvat. No minne se katosi se yksi pultti? Jääkö se tänne? Ei. Eikä tunki allekaan. Eikö tuolla siellä? Ei se on vielä. Kun on melkein täydet palaat. Eikä levytkään ole oikeastaan kunnolla. Pikkusen juuri tunti. Niin ja sehän pitää vielä happitasoa kahtoa, että mitä. Mitä siinä on paineet? Parumis. Joo, sinne alkoi hyvin tulla tuota kommentteja siihen arvontaan. Ei muuta kuin jakaa kahden kanavan ja näitä videoita mitä on. Tuntuu vaan utopistiseltä se 3000 tilaaja, kun sinne on vielä 1300 matkaa. Nyt te on, mitä minä olen tehnyt näitä videoita. Helmikuukosella, maaliskuukosella. No joku 7 kuukautta. Niin tullut 1000. Mitä niitä on? 1400 tilaa. Se saattaa olla, että se on se piipi, niin ei mennä ohut pipoon, niin mennään se kevät pipoon. Onko se jätti se? No. Tuo Nissanin merkin. Tuossa sattui hirvikolaari tuossa, ne oli jäänyt tien poskeen. No tankisuoja näkyy raataja tuossa. Joo.
Ei siinä enää ole kuin... Pumppu ei vissiin paikalla ollut. Oli kyllä. On se siellä näkyy. Rexin pumppu tietenkin. Mikäpä muukkaan. Ja sitten tuota... Näin sitten nämä putkitukset pumpulle ja säiliöstä. Imut pumpulle, lokasuojat ja peltiheikot ja muovit päälle, rungon päälle. Se kato. Niin on tietenkin nosturitelineille hydraalikat tuonne perään. Niin niille ei leimalle perjantaa. Oliko se, että sen ensi viikolla mennään sitten Olovolle laitettavaksi karjapuskurit. Oliko sen truksin puskuri? Ruksin valorauta. Ja valorauta ja sitten tuli niitä 11 kappaletta, vaan 12 kappaletta. Niin mitä otsin lisää, onko ne laasereita vai mitä ne on, pyöreät isoja. Niitä tuli 11 vaan 12, sitä vilikkupaneelia. Missä oli happimittari? Missä on Eurodoku? Tuossa on Eurodoku. Jaa, se on täällä jo mallannut näitä. Alle ajosuhi, niin on nähän pitää olla paikallaan, kun katsastukseen menneet. Siinä tulee sliireittuunkin. Tulleilla pienellä palakella olevat, niin se tuota, se veivi tarpeeksi kauaksi se hiekottaja aina tuosta rottasta, se on tukettinkiä käyttämään, niin ei tarvitse tuota. Niitähän on semmoisia sliirejä, mistä pystyt mekaanisesti tuota laukaisemaan se hiekottaja, että se menee niinku kauemmaksi tuosta rattaasta, vaan sen tuohon tulee tuota. Olen minä vaan 2,7. Niin siihen ei tarvitse mittaa tuota. Laukaisusysteemit. Tämä on laukaisusysteemillä olevaa, kun sehän toimii se laukaisusysteemi, mutta se on aika raskas nostaa takaisin sitten. Kun. Sen kippaa kauemmakin rattaista. Ei me hyvin, se oli ilmainen. Minä ajattelin, että on saatana tyhjennä. Saman verran on täälläkin, kun olin tuossa aikaisin. Siitä. Vurttilainen kelautuma. No, oli hyvä tämä kelaa. Tämä on semmoinen rauhallinen. Rauhallinen kellaama. Se ei nykäise kerralla tuonne sisään sitä. Niin kuin tuolla on tuolla seinällä. Tuolla on nurku tuossa tuo. Sen kyllä se ukko lähtee matkassa. Mikäs? Eihän tämä tuota... Siitä joku kommentoi tähän esittelyyn tästä autosta, vai eihän tämä nyt sen kummempi ole. Alumiinisermi ja alumiiniapurunko, ilmajouset, napaperät. 650 kaakkia. Vau. Tämähän se on, tämä nosturitelinehän se on, spesiaali. Minäpä näytän siitä ihan tuota. Otan tuota päästä irti tämän kameran. Niin siis tämähän on semmonen
No se on niin se yksi video siellä. Mulla en, minä voin linkittää sen. Tuohonpaan siihen yläkulmaan tulee se musta semmonen. Niin siitä kun klikkaa, niin se menee sitten siihen videoon, missä on. Käytän tätä telinettä silloin ennen kesälomaa. Siis tämä on niin kuin kääntöpöytä, tämä on PPV. Mikähän tämä malli on, missä se on tyyppitili. No PPV kuitenkin kuulakehä on. Ei tajan niin iso olla kuin kärryssä on, mutta kuitenkin. Niin tämähän se, joka pyörittää sen nosturin tuota sivuun, tai se tuo on, joka pyörittää. Wow. Täällä on sylinteri. Sylinteri on, mitähän tuo on? Pitkä. Oliko tässä se on mitta lähellä? Ei, jossain minä näkkiä. No, mutta kuitenkin. Onko tämä kuin 400-500 millinen tuo? Iskun pittu. Niin se on tuolla nosturitelineessä, eli tässä osassa. Niin. Tuolla on kiinni. Eli tuohon tähän reikään, tuohon reikään näytin tuota sormella äsken. Niin siellä on tuo korvallinen ja sylinteri on siinä kiinni. Ja nosturi jätetään, niin sehän tuota, saatana kun jäi lujiaan tuo magneetti. Tässä on tämä tanko, tällä käännellään tätä sylinteriä. Tässä, eli se nyt pitäisi kaiken järjen mukaan, kun se on näin, niin se, kun se vettää, niin se vettää niin kuin tuonne päin. Niin silloin nosturiteline kääntyy tuolle puolelle. Jos tämä nyt menee, niin minä sen ajattelen. Ja sitten kun tämä käännetään toiselle puolelle, tätä ei voi tätä tankoa kääntää muussa asennossa kuin tupet on taaksepäin. Ja kun tämä käännetään tänne päin, niin sylinteri tulee noin. Eli se vettää tuolta tuota ja pöytä kääntyy. Pöytä kääntyy sitten näin. Ehkä silloin jätetään kuskin puolelle. Mutta semmonen se on se mekanismi tässä. Muuta ihmeellisyyttä siinä ei nyt ole. Ei ole. Ja minä paan tähän ylänurkkaan sen. Saatat myös tykätä tästä videosta. Se oli joku kesäloma alakajasvideo, kun se oli. Niin. Tosiaan käytiin silloin kesällä tuota telinettä. Minä laitan sen videossa. Semmonen kellopa alkaa vissiin olla jo. Mitä se on? Yksi. Niin. Ei muuta, jakaakaa videota ja kommentoikaa. Ja tilatkaa ennen kaikkea kanavaa ja saa se 3 000 täyttöön. Mahdollisimman nopeasti, niin menee se pipoihin hyötykäyttöön, että sopii talvella pitää päässä sitä. Semmoinen. Minä lähden tuota kotiin. Palataan. Kylläpä kyllä, joo. Tää on vähän niinku luminen keli. Missähän täällä hanska? Onko ne toisella puolen kuivumassa? Tuossa.
Kuivumassa oli joo. Paljonko siinä on niitä koivuja? No, minä jätän tuon. Auto vielä sitomatta, jos joutuu juontamaan tuolta. Saapi tuossa risteyksessä lempata. Mäkin tällä vepasta öhisekki. Öhiseehän se. Öhiseehän se joo. Oliko tässä on pari nippua siinä? Joo, se tosiaan rupesi. Viime yönä turruttamaan tuota lunta. Ei tuo nyt mikään tuota vielä kauhean snökaos ole, mutta tuota. Mutta. Kyllähän se harmittaa. Tää tuota piittää on koivuja viiä, kun se menee tuota. Puolilta on kuulemma kiinni. Kartana on täynnä puita. Nyt on mitä se on kello viiden aika, kun se on. Eiku puoli viisi taas. Nyt on uudet vetorattaat ja aamuvuoron mies siinä oli aamulla hallihommia teki päivä. En osallistunut siihen tällä kertaa minä. Ja sitten oli laittanut ne. Ei se ollut tuossa viimeisellä akselilla kellossa se vika, oli satula ollut vain jumissa. Oli sen laittanut ja kakkosakselille kello sitten tuohon vaihtanut. Ja sitten jarrupalat tuonne viimeiselle tietenkin, kun sehän on syönyt niitä, kun hiihtänyt. Tai se on hittaasti löysännyt ne jarrut, kun se tuota jossain kun jalkajarrun varassa seisonut lähtenyt ajamaan, niin se olisi kitinä kuulunut tuota muutaman sekunnin sen jälkeen. Mä olen tuossa vähän ussun vaan ikkunassa. Oh, nyt on nyt kappaa, niin ihmeen paljon ollut stoppeja sinne. Minä en tiedä mikä siinä on. Tuntuu, että sinne ei ole niinku ollenkaan saanut. Tässä on niinku viime talvena alkaa jo tökkimään jotenkin se ajoi. Jotenkin tuntuu, että edellisenä talvena ihan sama kuinka paljon sinne ajoi, niin sinne sai vaan ajaa. En tiedä mistä johtuu, mutta se on aina täynnä se piha. Oliko tuossa kunnon leimasimia? Ei ole. Nyt on niinku talvi päästy yllättämään. Tosiaan vaihan omani aattoon talvirattaat silloin viime yönä. Niin.
Sitäpä saavi taas tuonne huhtikuulle, niin syvissä vesissä uija, pimmeätä ja lunta on mahdoton. Eihän se mukavaa oo. Koko ajan tulee lisää melko sakkeesti, koko ajan sakenee vaan tuossa. Perjantaina pitää hallipäivä pitää. Tänne rajettanko vaihtaa. Raidetankoloinen. No. Meneekö paljon vaimentaa ääniä tuon verran tänne lumi? Oho, tuolla oli yksi pystyssä. Tuntuu nykäs käynnissäkään koko auto, kun ei kuulu mitään ääniä. Siitä vannaa vähän nurkkapuita tuohon. Tehdään tommonen ristironkkeli kourallinen. Kohta pyhän aikana pääsee kelekalla pihan kiertämään ympäri. Sattaako tuon sen verran lunta? Saapi sanoa, että on kauhean aloittanut. Perkele, kun se on tuiskuttanut justiinsa tuohon päähän, missä nuo leimat on, niin ei sitä näe. Näkki, että mihin kohtaan niin tulee, niin ei tarvi, jos se sattuu olemaan. Ei, sehän on vesikeli tietenkin tuonne piitteen ajelle. Sehän on suolattu tuonne lostiin. Ja melko varmasti, jos siellä on satanut ees. Sitä ei tiedä. Tuossa se on yksi numero puu ainakin. No. Yksi numero puutuu reunimmainen tuossa. Eipä panna sitä sinne, panna tuohon keskelle. Keskelle, niin sitä se näkki. Ja löytyy, ja kun tietää missä se on. Ei, no siinä kautta minä sullia ajan, vaan sitten minä ottanut. Ei se ole piitteen linja oikein meikäläisen mieleen, mutta yhtä tönöttämistä sinne. Sitten minä ottanut säästyy vähän tuo muutama sullikuorma sitten. Niitä kuitenkin saapi ajaa tuota aika raahaksen koko ajan. No, joku on nyt tippuus. Tiedät taas milloin se aukeaa se. Se kapan tehas siellä. Ja tämä kuitenkin on, nämä on kuitenkin täällä nämä mehtätiellä nämä koivut niin eivät vähän jallojumman tänne, niin saa minä vähän täältä pois kuitenkin.
Melko paljon tässä, kun minä kävin kävelemässä täällä, kun minä en muistanut, että tästä joku kilometri tuosta tuohon asfaltille. Minä tulen tuohon kääntöpaikalle, kun ne pitää peruutta 100-200 metriä tuosta välikääntöpaikalta. Niin, kävin kävelemässä täällä mutka, niin minä katsoin, että ei siinä ole kaksi, ei ihan kahta nippua ole, onkaan näitä helpostikin. No. Nyt meni siihen, että kun meinaa tippua tuonne kyleille tuo yksi. Niin, ja on yksi ylläripylläri tulossa, kun siitä minä sitten teen tuota kerrankin video sitten, kohan se on ajankohtaista. Vähän uutuutta alkaa kokeilemaan. No nyt se tippui sinne, mitä minä äsken jo varjelin. Tääkö nyt on jytikkä panna tuonne laittaa, niin sinnehän se kuuluu laitapuuksi tuommoinen sylintää. Että no ei näitä kyllä ole. No on tästä se pari, niin tuo vavi juuri on. Joo, niin pitää viettää vähän jännityksessä, että mitä on hullua se nyt on saanut päälle. Kertoo, että mulla on vain yksi juttu, vai minä vielä sitä kerran. Vähän samalla lailla kuin jotkut naiset, jotka kirjoittaa jonnekin Facebookiin tai Instastoriin. Ai että on ihanaa, mutta en vielä pysty kertomaan. Semmoinen. Nollassahan se on tuo ilma. Vähän semmonen niin lämmin kostea tuo. Ei ole semmonen niin kylmän kostea tuuli ollenkaan. Menikö se siihen, niin kuin minä sen suunnittelin? Ei se ihan mennyt, kun se meni joku rulikka tuonne väliin. Nyt se on sillä, niin kuin minä sen ajattelin. Minkälainen kourallinen nousi, sopii se loppien väliin. Nyt siellä on yksi tikku on tuonne sojottaa jo ulkopuolelle. Viime yönä sullia ajoin tosiaan kuormaa lousitouman, niin justiinsa oli otan korkeavalla semmonen. Oliko se jollain raivassa sahalla varmaan sahattu semmonen koivun tyvi töröytti, niin
vähän oli pää niinku alaspäin. Alaspäin, niin se tonne päälakkeen paukahti sen saatanan koivun tyvi. Vähän aikaa siinä piti niinku ärräpäitä päästellä. Kinttala painaa. Melko hellä se on vielä hittu päälaki tuolta. Mutta ei kuitenkaan läpi asti mennyt päästä nahkasta. No nyt se pyörähti tuolla aika puutuun. Annan tuo sitten sinne. Onkohan nämä painavia? Olen eli. Miten se nyt ilmoitti, että on yrittänyt soittaa? Minäpä katkaisen vähäksi aikaa. No niin, eipä se. Myöhässä vaan tulikin se. Tuo ilmoitus, että on yritetty soittaa. Se tuli tekstiviestillä tulleeseen, että jos ei ole saanut yhteyttä. Niin. Tai verkko on ollut huonona. Niin. Ja kun yrittänyt soittaa, niin se tulee se tekstiviesti, että on yrittänyt soittaa. Niin se oli 12 minuuttia sitten tullut se tekstiviesti tuohon. Joo. En minä tiedä, 17 tonnia mukaan näyttää, että 10 tonnia tuossa nipussa painaa. Minä olen vähän epäillyt, että on siinä vähän enemmän. Onko se nyt vain jossain ihme asennossa, että siinä ei kaikki ole. Kaikki akselit on maassa. Mistä minä otan siihen hirveetä enää sovi. Kovin älyttömiä mahu. No. Joo, jakakaahan kanavaa tuota kavereille ja sanokaa, että tilaa ja arvonta ja näitä saattaa näitä arvontoja tulla lisääkin, että tuota. Alkaa tuota homma pyörimään. Pystyy tuota, ei tarvi omilla rahoilla tuota palakinta ja touhuta. No. On siinä varmasti. Joo, jos se arvonta tapahtuu sitten. En muista mikä se oli se sivu. Sivu, mutta se on ihan semmonen, pystyy niinkö ne. Ja tietenkin minä kuvaan sen, tai videokaappauksella otan siitä arvonnasta sitten, niin pätkän. Niin se on, minä en tiedä miten se
Se vissiin yhdistetään se videon linkki siihen arvontakoneeseen ja se sitten arpoo siltä satunnaisesti, niin voittaja pitää katsoa, mikä se oli se osalta, en muista mikä se on, mutta niitä on kuitenkin olemassa semmosia. Ei se oikein mene sillä, että se listaa vaan selataan ja pysäytetään johon niin kohta, että se pitää niin juosta sikisokin. Niin kanavien nimet siinä. No. Takaklasia. Mennään niin huuruun tuo ikkuna. Näistä näe mitään kun. Olen hyvässä pinossa koivut kerran. Eivät sikisoki vinksi vuoksi oo. Eikä heikun keiku. Ei näistä, kyllä ne jaa kuin ne on painavia sitten. Saattaa olla, että se auto on nyt tulla justiinsa taas painotuu. Mä muistan, että niillä asfaltilla oli sieltä, mistä minä silloin nupilla juonsin niiltä pistolta niitä tukkeja, niin siinä piti olla asfaltin varressa olla koivuja, eikä niitä kyllä vissiin ole kukaan vienyt pois. Sen turvin minä nyt niin laitan auton kerralla täytteen. Ja jos minä tiedän, että sille ei ole. Silloin laita kun painopuut autoon vai saa siihen pysäkille jättää. Käydä autolla sitten hakemaan, saa sinne siirtää kärryyn puut. Autolla käydä hakkeen siltä haaralta sitten. Tämä kyllä melko hyvää suoraa koivua on tämä auto, näistä kyllä äkkiä saattaa painoa tullakin, mutta täällä kyllä yleensä koivut on semmosia, että niitä ei niin paljon laita, että ne tulisi täys paino, lumin pärittää, takaa tyviisi. No melkein olla niistä kaksi nippua tuli. Nosturi minä jätän tuohon E4 varotteeseen. Jämttöissä on siinä.
semmoisen parikymmentä kilometriä ennen luuleuta, niin semmoinen tankkipaikka, niin sinne käy jättämässä koneen. Jaa, nehän on vielä arpeetspelysningit päällä. Oi. Oi, oi, oi. Heti on lunta mäskiä. Märeekettä, imeekettä. No, se saattaa olla, että siinä on joku ratas on tuota ilmassa, niin se ei näytä nyt oikein painoja. Pasiis. Noin. Oho, autosta rohkkuu yksi tuli. Sivustalla lähteekö se siis? Lähtee. No. Perkele pahimmalleen korkealle. Kukataan vähän taaksepäin, niin siinä nähdään missä. Paljonko täällä on? Siinä on kuorma on. Mäntytukkia ja puolitoista kuormaa pikkusi. Semmoinen. No joo, minäpä lähden lasettelemaan tuossa, niin pitää alkaa soittamaan vielä yksi puhelu. Ollaanpa iänissä. Siinä meni turina, jossa puhelimessa, niin minä kerkesin jo tänne E4:lle. E4:lle asti jämttöön. Käydään vinssi nakkaamassa tuohon polttoaineasemalle. Tänne on maalattu uusia viivoja, helvetti kun on korkeat viivat. Kestää vaikka vähän väsyksissäkin ajan noihin herran. Se kääntyy. Täällä sitä Etelämeren äärellä niin on lumi vielä tarttunut maahan. Kyllä tätä sattaa, mutta eihän se täällä ensimmäisenä tartu tuota. Tartu tuohon maapalloon. No, miksi minä vain lyhyet valot? Mitä kamppeita täällä oikein on? Ihan ne ottaa kaiteen laittajia vissiin. Niin ne vissiin on tossa. Kaiteen laittajia ilmeisesti. Täytyy ne pukata tuo aisa, niin se jäävi vähän sen. Nyt se on niinku semmosessa asennossa, kun minä sen haluan olevan. Alakohan se sohjo irtoamaan kärryn keulasta, kun vettä tulee. Mitä tuota sohjopaskaa lenti tuosta, kuin pitkä sitä tulti. Tuli jäämme 60 kilometriä, 70 kilometriä tuosta. Saatana. Ai.
sentti toista oli sohjaa koko väliin tuossa. Okkelema tuota... Ei se lämpiä tuona. Palat vaihtavat tuohon. Sä risteeksi sä katon peilistä, että niin savu nousi tuosta. Ottaahan se tietenkin vähän voimakkaammin. Tuo. Jarruko tuota. Uudet palat ja sääjät iholla. Oi. No. Nyt se löysäsi. Nyt se löysäsi. Joo, siinähän on. Mahtaa olla keskikaitteita. Niin ne mahtaa olla. Vähän sen näköisiä no tolopat. Jätetään mä siihen, niin ei jättä. Meidän porukkaahan täällä on. Meidän porukkaahan täällä on liivanteessa. Ei meidän firman auto, vaan tässä sama. Sama logistiikkaketju ajossa. Tällä, niin minä viime viikolla, missä videossa minä mainostin sitä. Että jätän niitä tukkeja, niin se oli justiinsa tämä auto, mikä ottiin. Otti ne muutaman kohdallisen tukkia. Oho. Nuija. No, eikö se ota maahankin? Töppön. Missä se puomi on, kun niin killottanut uudet bulboot siliin? Tehän tällä näje mitään. Melko lailla vihmoa tuota imekettä. Milloin se on suorassa tuo kone? No. Lukko auki ja... Toinen lukko auki. Sitten mennään alalohko päälle. No, miksi on nyt se? Miten se nui visuusti? Eipä tätä kyllä tarvii, vaan otetaan nyt pois. Siitä lukkoon ja... Tassu maahan. Lukko auki ja pikkusen, oho! Pikkusen vielä tönästää sitä. No, herkellekö se anna työntää vasten tuolla? Ilman vietereen. Lukko on kiinni ja lukko on kiinni. On melko merän tuntunen on tuo sai. Jaa, ne piti ne kettingit. Melko syvä kolo oli mulla tuossa. Tää nehän oli pohjassa. Tää. En kehtä koloa alkaa tähtä. Ei siinä nyt niinku iso sillä oo levyä. Huomin mentävä se on justiinsa, mutta se oli syvä.
kehtaa alkaa täyttämään. Oi. Pumppu pois. No. Anna mä tuun isolle vahingossa, meni pikkupuolelle. Aluevaihteisto. Ah, aika killottaa silmiin. Valotin, missä se on se kärsinyt? Tuolla ja mitenpä siinä oli se aisaku. No ei nyt näe mitään, kun hääkä siinä on valottu. Tuolla se onnekin. Tuolla se näkki ole. Joko se menee linjassa? Ei näitä. Vaikka valoja laitan lisää. Sinnehän se loksahti. Oi. Noin. Vilkastaa mun vähän tuota. En täällä oo. Oot tuota löysällä ketiin. Ei ne oo. Eihän siinä kun lähtee imettämään, ei tästä oo enää. 1,5 tuntia. 1,5 tuntia. Semmoinen. Minäpä kusaan sen vielä. Lähden ajelemaan, eipä tuossa kannata paljon kuvailla, kun ei sitä enää on niin pimeä. No niin. Ajo on sen verran niukas, että kestää perjantai pitää hallipäivänä, niin ajattelin mä tuossa vaihtaa nuo. Tää kerkisi aloittaa, niin tuota kallistuksen vakkaajan puslat etuakselille. Ja samalla vaihdetaan sitten nämä näiden rautojen sitten paikka. Keskenään, kun se könöittää kallellaan. Toinen on korkeampi ja toinen on matalempi, niin vaihdetaan paikkaa, niin se pitäisi nousta vaakatassoon sitten. Vaakatassoon tuon keulan. Tämähän on hyvin yksinkertainen. Ei käynyt aikaisemmin, tai ei käynyt mielessäkään, että alkaa kuvaamaan tätä. Ensin vain tuosta. Se on 2/4 avaimella on pulttimutteri, niin se auki molemmin puolin ja tipahtaa lattialle, niin tästä sitten 18 millisellä lenkkihylsyyhdistelmällä, niin tuo panta pois, niin sehän purkkaantuu sitten tämän näköiseksi. Ja täällä mulla on tämä vanha pusula. Vanha pusula, niin nämä tulee vain tuohon ja annan noin väärinpäin. Ja loppuu kädet kesken, kun ei tuota pantaa. Ohtapantaa on mukaan.
Niin, näiden näkkiä. Se on vaan siihen. Päälle tietenkin toisin päin. Ne on niin monta, että se pyssyy tukumiin. No mennään se tietenkin oikeinkin miten sen. Elikkä noin. Puslovakkaan ja ympärille ja tuo panta siihen ja tämä tulee tämä rauta tuuhun ja siitä uitetaan sitten pultit. Pullit tulee tuosta niin. Se ei nyt ole vaan kunnolla perillä. Niin. Pullithan tulee tuosta. Vastaan, mutta se jääpi vaan tuonne välille. Sitten korvalliset ylös. Tämä ei kun tälleen vauhdilla kun tekee, niin pian enemmän menee aikaa hakea työkaluja. Ja no minä nostin jousilla keulan ilman ja panin pönkät tuohon tukivarren alle. Pysyy vähän ilman, sopiihan tällä olemaan alla, vaikka jouset laskeutuivat, jos ne laskeutuu liikaa sitten. Onpahan joku turva kuitenkin tuossa. Sehän on iholla siinä, että se ei liiku. Hyvinkin turvallisuutta miettii, kun yksin touhua. Volvo valmistui eilen illalla ja se lähti nyt rekisteröintiin katsastukseen. Se meni ensin tuonne, mistä otettiin ne päällivarusteet. Sinne meni, niin ne siellä tekee tarkastuksen siihen ja tekee päällirakennetodistuksen, ja että saapi katsastaa sen. Sitten se menee tuohon. Sitten se menee tuohon Volvolle laitettavaksi. Eli niin kuin luovutushuolto, leverance service. Laittavat karjan rauvat ja valot ja pelit ja vehkeet. Mikro- ja kahvinkeiti siinä oli jo tehtäältä tullut. Ja sähkötyöt tietenkin sitten. Semmoinen. Minä palaan juomaan tämän kassaan. Niin. Tässä on muuta hittouhoa. Kaveri pitäisi tulla jonkun ajan päästä tuohon, niin vaihdan tuon raijetankoja. Raijetanko tuohon akselin toiselle puolelle. Siinäkään ei ole yleensä nyt tietenkin yksi saa vaihdettua vaan. Se on kuitenkin vuosikymmeniä touhunut kaniottin kanssa se mies. Niin. Remonttiukkona ollut, niin se aika tulla näyttämään. Kaveriksi neuvomaan. Eilen käskin se, että tuu tänne, kun se sitä Volvoa ollut rakentamassa tuossa. Laitan mä sen paikalle. Siinä se näkyy tuossa. Ei enää muuta kuin pittuus osata mitata, että se tulee. Kutakuin oikein jengat laskea tuosta nivelestä. Että se. Tai mitata ensin, että onko se ihan se justiinsa identtinen tarvike ja OEM-osa. Niin sehän menee sitten jengoja mittaamalla tai laskemalla. Semmoinen. Minä palaan touhuamaan tuossa katastella. Joo, siinähän kävi pikku harakiri. Mulla on siinä talavirattaan vaihossa. Pari päivää ja meni tämmönen, mikä tämä on, kun tämä peltiruuhi, mikä tämä. Läpi, niin kävi hakkeen tuosta. Tuosta se meni lameellin kohdalta läpi. Niin kävi hakkeen tuota.
tuota paskoja tuolta Suomen puolelta autotarvikkeesta, kun ei tuosta meidän kylältä vissiin saa. No, eikä tämä mene rikki tämä. Meni rikki. Tyhjäkö tämä oli? Eikö on sinne? Katsotaan miten se uppoo. Mulla perkele on noita. Ei on noita muita. Kuvausvermeitä oikein matkassa nyt. Kamera oli eväänsä laukussa. Naapurukkele palautuu. No missä se oli se reikä? Tuolla kairalla on se yhden kerran aukassut tämän reijän. Ja sehän on läpi asti siellä. Meneekö sitten? Vanteen päällä mulla tämä. Oi. Vannekasan pallo tippu tuon reikäänkö hei. Katsotaan miten äijän käy, minä en oo näitä varmaan 15 vuoteen. Märkänyt näin. Sää selviää, katsotaan. Maailmaa pannaan sinne sisään. Ampuuko ne pois? Viime yönä lähdin tästä hallinta ajelemaan. Mä en sinne päätään päivällä, kun tulin töihin. Ihmettelin, kun se niin saatana luirosi tuo aatelin. Lähdin ajamaan sitten yöllä tästä hallinta ja se oli sohjolla tuo piha, niin minä tässä vaan polanen löysää rattaa alle ja pääsin tuonne asfaltille. Minä että ei jumala vaan, että ei tämä ihan. Ihan oikein oo. Tuo vikahtama aalto sinne vanteillaan tuonne kyllä lokasujen kukkasi, että no niin. Toivottavasti sitä ei. Ei runko mene, ei. Se vaan, en minä usko, että runko mene. En minä tuossa. Olisiko kilometrin ajanut tyhjänä? Ihan tyhjä käännillä tulla hiliputtelin tähän hallille. Minähän se liima meni. Onko se sekin tuolla jossain lattialla? Tuonnehan se tipahti. Katsotaan, pysyykö sillä happi sisään.
Tuon verran on nyt, mitä siinä? 275. Joo, sehän vaihdettiin tuo tanko tuossa. Tämä on aivan... aivan loppuun tämä lonkkas. Milli ainakin lonkkas. Tämä pulisee niin paljon. Siellä on sitten näkkiä uudet puuslat on ja nyt se rauta on pitempi rauta on tuolla puolella ja matalempi tällä puolella niin se on heti paljon ryhdikkäämmän näköä ei tuota könötä tuota puskurin kulman maassa. Semmonen. Sehän pitäis tuota aijaa, että nyt sehän tuota... vähän polkea tuota... liima tuota, eikö tuota paska leviä tuu? Se tärkeä eikö se ole, kun se on tuolla sisäpuolella. Komia on keli tuota. Sormet oli ees. Komia on keli, vaikka on tuota perjantai 13. päivä. Semmoinen. Eikä se pitää olla panemaan taas paikalleen tuo rataas. Ja. Lähteä tuota... oliko se jättä paskaa? Hyväkö se likaseen paettais puhista? Eikö tuu valo se häikä siitä? Niin tuota... lähteviin ruokakauppaan ja... editoimaan tuota videoa. Mulla on tässä kaiken näköistä materiaalia. Niin. Semmo. Joo, ja kun mä ilmaa laitan, niin vielä tiennyt mitään, vaan tuohon lähdin ajamaan, niin hyvä, ettei penkillä pysynyt äijä. Mistä se näkyy siitä? Runkohan se oli palasin. Ei se aata pitää lähteä hakemaan. Gummisi. Se oli jo tämä, se oli perjantain 13. päivä puolelle jo tämä, kun tämä tapahtui, tämä tyhjeneminen. Niin. En niinkin yllättynyt ollenkaan, että tässä näin käy. No. Mutta tuota... pitää lähteä kyselemään tuossa kylältä, jos saa jostain rattaa. Toivottavasti sillä se leivi. No joo. Nyt on käyty tuota uusi baarumi hakemassa. Tyylitarnilta käy hakemassa Suomen puolella. Ei ollut tuota täällä meillä tämän kokoossa. 205-50-17. Niin oli hyvä tuuri, että oli ne entiset, niin 8 mm oli pintaa. Näissä oli 10 mm. Tää menneet nelivetoautossa. Meidän rahtiversiolla käydä hakemassa. Johtajan kanssa vähän tuunatti viime. Syksykö se on? Laitettiin levyä roskelmatta. Se on itse asiassa Mersun läppä pantiin vaan se väärinpäin tuo.
Tämmönen. Mistähän se on? Josta huutokaupasta, kun se vahingossa tarttu tämmönen. Pösö. Takailman jousilla. Huoltoautoksi. Ja halava. Semmo. Ei muuta kuin tuota. Oi. Ruuaamaan paikalle. Mulla täällä on. Mitä se nyt rupesi vilikuttaa? Niin, se on mulla jo mennyt sääjät näkyy, niin se oli tuota. Toisen piti käydä ihan mielenkiinnosta kokeilemassa tuo. Näkyy tuohon se on ilmassa tuore. Tämä se taitaa lähimpänä olla. Lähimpänä olla oikeeta korkea. No se ei olla jäässä. Ei siinä hirveä tuota oo. Oot tuota. Korkeus eroo kyllä. Ei juuri huomaa. Eihän siinä mitkä se vain saa se pirennikkaita. Jos se ei pelittele. Mullahan täällä oli jo. Eikö nyt ollut sen reikä kohdalla? Eikö ollut? Olihan se. Se oli siinä. Ei siinä ole silmä. On ihan näköinen samaa kokkoa. On saattaa tietysti vähän profiili on erilainen. Profiili jos on erilainen, niin saattaa tulla tietysti. Niin se kyllä kovasti vakkuu pitää. Myyntimies. Myyntimies vakkuutteli. Ei se tuota. Älytön oo se korkeus. Mä tiedä. Rullautumma. Kyllä se koettelee, vaan ei se hylykää onneksi. Näitä tulee välillä vastoinkäymisiä. Mä voin tuonne hylsysottiin paikalle. Semmo. Jaa, sekö tarttu tuohon lavareen? Tuo on kyllä hyvä. Murtin kelaa, se ei tuota tyhjää hötkyä. No niin, nyt minä lähden taas kokeilemaan. Vanne siinä ilmeisesti oli suora, kun se ei puhunut mitään. No joo, nyt minä lähden tuota kotiin. Lähenkö vielä? Ei se mennyt lukkoon.
Nyt. No niin, nyt.